Perustuskaupan uudet valuvalmistuotteet. Patentoitu Antura-muotin muoto sekä laminointiin ja taivutukseen käytettävä valmistusmenetelmä. Antura-muotti on valmiiksi muotoon taivutettu ja valmisraudoitettu. Uusi sisään taivutettu muoto tuo merkittäviä säästöjä betonin menekkikustannuksiin. Asennus nopeutuu merkittävästi, kun erillisiä muottisiteitä ei tarvita. Muotti on siis 100% valuvalmis. Valuvalmis pilariantura-muotit ovat valmisraudoitettuja ja käytettävissä sellaisenaan. Tutustu lisää osoitteessa perustuskauppa.fi.